Ja pitkän muuttomatkan jälkeen ollaan uudessa osoitteessa. Samadi! Samadi! Sitten lähdetään. Joo. Tästä näin portista sisään. Ja täältä entiset lähtee pois alta. Kello just 11, kun me luovutettiin kans tossa noin. Niin. Katsotaan, tuskin saadaan huonetta kyllä vielä, mutta viian kamppeet ja lähdetään kattelemaan jotain hyvää aamupallaa. Mellulla on kuulemma joku toivepaikka, mihin se haluaa aamupalalle, niin katsellaan kohta aamupalalla. Voidaan vähän vilauttaa tästä, että miltä näyttää tämä paikka. On nättimästä. Yeah. Hello! Kiva. Oikein nätti ja rauhassa. Joo, ei tosissaan vielä saatu huonetta. Kahden aikaa on pääsee sisään, ne on nyt vielä siivoilemassa tässä näin, mutta on kyllä oikein mukavan näköisiä mökkejä. Ja oikein mukavan näköinen tää allaskin. Tässä on tämmönen vaarallinen ruskettumisalue. Vaikka meillä ei ole ihan hyvää pohjaväriä, mutta tuohon kun iskee VR:lle, niin nopeasti palaa kyllä. Tää taas sitten hieronta. Niin jo, jotta. Tän nimi oli joku hydrospaa, niin kuin, tarkoittaako se, että vesihieronta? Wow. Homma. Mut joo, Mellulla oli katsottuna joku paikka, mihin sä haluu aamupalalle, niin joo, mennään. Minkälainen paikka se on? No, aika kiva paikka. Aika kiva paikka? Niin. Okei. Katsotaan, miten kiva paikka Mellulla on listalla. No mito niin. Jei! Okei. Tällainen paikka. Ihan eksoottisen näköinen mesta. Joo. Saa nähdä, miten, ospa täällä liian eksoottiset ruuat vaan. Oikeesti me käytiin täällä eilen illallisella. Mutta ei ollut kameraa mukana. Täällä on liukumäki. Täältä on liukumäki. I think. Joo, mennään yläkerran. You will look. Thank you. Täällä on liukumäki sulle. Joo, meikä laskee sitten pois tuolta. Noin täys vatsa, niin ei tarvitse kävellä tiekkä portaita sitten. Sehän on kätevä. Tässä on menu. Joo, ruokalista on nykyaikainen versio. Kyllä. Tossa. Tuon kahvin haluaa. Ice baby bear latte. Noni, yksi semmonen. Baby bear. Onko mulle jo tässä siellä? Täällä olis caramel macchiato. Jep. Noni, semmoset. Se oli nopea päätetty. Nyt vaan poika paikalle ja kohta katsellaan minkälaista. Näyttääkö yhtä samalle kuin tässä ne? No niin sepä. Let's see. Niin sepä. Ai sinä? Ei toi. Aa, no sinähän oot kyllä. Kato, niin sepä. Wow. Miten toi juuaa ees? No sä laitat sitten tän maidon siihen päälle. Se sulaa. No niin, onko se lämmin se maito? Ei. Ei. Kyllä se sulaa. Oh, thank you. Mä ajattelin, että se tuo nyt jonkun kuuman veen sulle ja sillä sulattaa se vaan. Ei. Miksi sä haluat sulattaa mun karhun? Tässäpä sitten loppupäivän odotellaan, että meillä on karhu jo sulla, että päästään pois täältä. Niin palataan. Joo, Mellu kaatoi siihen vaan tosta noin noin maidon ja siirapin. Niin puolet pöydälle niistä. Siinä se on. No on toi ihan kiva näin. On se ihan hauska. On tää kyllä tota, taitaa olla pääosin koristettava karhu. Niin joo, koristehan se on. Taisi olla siellä kahvia kupin pohjalla. Maistuu se kahville, jos sä vähän imaset sitä? Ai tätä? Joo joo. Maistuu kahville kyllä. Juon kahvit pois ja lähdetään eteenpäin. Mutta pikkusen naama näkyy punoittavaa. Vissiin tänään aurinko on saatu. Siis miten voi näin palaa? Me ollaan kuukausi oltu nyt reissussa ja silti naama ihan punainen, kun oli pari tuntia auringossa. Sä oot ollut 3 päivää 4 seinän sisällä. Niin no joo, ehkä se voi vaikuttaa. Poistutaan tyylillä. Vaarallinen varo. Hyvä. Mikä on rannan nimi? Dumaluan Beach. Tultiin ihan tänne näin. Mikä tää on hotellin nimi? Tultiin jonkun hotellin pihan läpi, en mä tiedä. South Palm. Joku aika viihtyisä näkyy. Tästä näin ei paljon paremmaksi mennä rantaa. Nimittäin sen verran nätti paikka. Palmupuut on viimeisen päälle ja pari kiikkua tuolla vielä mihin istahtaa. Ai ai. We'll be right back.
mukava vihdoin olla terve ja hyvät säät oli ja ikkunasta vaan katseltiin, että joo, siellä sitä voisi olla ulkona. Nyt vihdoin taas kunnossa ja toivottavasti pysytään myös terveenä ja toivottavasti kaikki muutkin kotona pysyy siellä terveenä. Sairastaminen ei ole ikinä mukavaa, mutta sen jälkeen niin osaa arvostaa myös kans sitä, että on terve ja pystyy tekemään kaikkia juttuja. The next day. Okei. Nyt ollaan man-made forest. Joo, tää on ihmisen istuttama metsä kokonaan. Metsä katoa vastaan. Kato kuinka kaunis. Wow. Upea. Wow. Okei, ensimmäinen paikka nähty. Niinpä. Sitten taas lyön kulho päähän ja lähdetään suklaavuorille. Haluatte miettiä, mikä on suklaavuori? Okei, ei mentykään vielä suklaavuorille. Tuli vastaan Tarsierras, mikään joku. Sanctuary. Kyllä, täällä on niitä kummituseläimiä, mennään niitä katsomaan. Ihan mielenkiintoinen. Ei ollut pitkä matka siitä. Man-made forestista tähän. Ei niin, siis ajettiin ehkä pari minuuttia. Joo, 2 kilometriä ehkä. Ja tässä on jo ensimmäiset tarsierit täällä näin. Wow! Katsottani. Tämmösiä me mennään kattoo. Bohol Tarsier. Mikä? Konservation öriä. Mm. Hyvä. Lähdetään kattoo. Joo, mua jännittää, mä oon oottanut näitä. Tossa on liput. 150 kappale. Tsin tsin. Katsotaan seuraava tarsieria. Tää on tosta näin. Hirvee elukka. Nyt mennään katsomaan kummituseläimiä. Toni, not too close, please respect. Elukka tähän suuntaan. Joo, mua jännittää. Mä oon oottanut niin pitkä, että mä näen nää. Elukka. Please. Pitää olla hiljaa tässä, sanotaan. Joo, ei saa huutaa. Kyllä täällä nyt saa puhua. Elukka pelästyy. Kyllä täällä saa puhua varmasti, mutta ei saa huutaa. Siellä on portaat ylös kuulemma joku opas. Oikeesti? Elukan luokse. Siis tuleeko me opas? Kai. Joo. Se voi olla vaikea löytää elukkaa niin. Yksi. Mä uskoisin kanssa. Onko ne aiottu sen takia, että ne ei karkaa täältä? Oikeesti. No en minä tiedä. En mä tiedä. Haluaisiko ne oikeesti pitää se elukan väkisen? Kato, tossa on tommonen metaali yläreunassa. Niin tiedätkö sen kynnet ei mene siitä? Hirveä. Sinne. Oho. Riili. Mikä se on? Se on lisääntymisalue. Sinne et saa mennä. Et mene lisääntymisalueelle. Ai jaa. Se on kielletty. Vau. Wow. Mentiin harhaan. Okei. Okay. Nyt jo. Next left. Harhattiin. Here. Oh. Oh, tossa se on. What? Small. Onpa se pieni. Se on niin pieni. Joo, se elukka nukkuu vaan tuolla. Sen pitäis ravisuttaa tuota puuta vähän. En minä maksanut 150 nukkuvasta elukasta. Kaveri, herää. Pitäis käyttää joku toinen, joka ei nuku. Mä oon matkustanut 13 000 kilometriä, niin herää nyt. Sitten seuraava. Joku melu on tuolla. Oh, tää on hereillä. Äiti. Tolleen vähän silmä niinku. Sieltä on hereillä. Wow. Vihdoin löytyi kaveri, joka ei nuku. Pelottavan näköiset nuo silmät sillä kyllä. Ja sillähän on sillä, että sillä ei liiku, no silmän munat ei liiku ollenkaan. Se niinku, jos se katsoo muualle, niin se kääntää vaan päätä ja koko silmät pysyy koko ajan. Sitten kuulemma silmä on isompi kuin aivot. Ai on? Joo. No ei ole kyllä isot aivot. Ei. Ja muutenkin, että on kyllä ihan älyttömän pieni. Siis mä luulin, on että ne on, pieni. Mä tiesin, että ne on aika pieniä. Mm. Mut kyllä mä ootin, että se olisi niinku
puolitoista kertaa ton kokoinen. Mä ajattelin tuplat. Tuo on kokoinen. Joo. Mä ajattelin, että se olisi tämän kokoinen. No ei nyt ihan noin. No mä ajattelin, että se olisi. Oliskin ollut. Kummituselukka. Kummituselukka, se kyllä näyttääkin ihan kummitukselle. Joo. Käyvän katsoa näkyykö niitä vielä lissä. Vielä lissä. Joo. Vau, wow, mikä eläin. Löytyykö elukoita? Niitä sataa. Ai niitä on sataa? Joo. Missä semmoista tiedät? Tuo on sanomaiski. Ai opas. Joo. Siellä on seuraava. Kyllä, tossa se vaan istuskelee. Tässä näkyy hyvin, että minkä kokoinen se on. Tuolta mä näytän aamusi. Kärttynyt. Tuo on kuin mellu aamusi. on komea otus kyllä, viimeisen päälle. Viimeisen päälle otus. Mä katson, niin kuin se istuu tuossa. Uskomaton. What? Sitä on kissa ja pieni apina. On kyllä erikoinen kaveri. Iso aikeli. No sormet on ihan niinku alienilla. Huhu. Kissa, apina, sammakko. Mä kyllä tarvin vähintään magneetin, ellen kahvikuppia tai pehmalelua tärsieristä. Ei. Oli ne siistiä. Oli siistiä elukoita. Ei samari. Joo, meikä seuraava projekti. Mä haluan tommosen lemmikin itelle. Ei. Mä en halua tuommoista lähetä. Kato sitten. Kato. Tiedätkö, jos mä koitan tätä, niin on hyvin todennäköistä, että mä en osta tätä myös. Mutta se varma. Totta kai. Siinä on häntäkin. Näytä häntä. Näytä pyytänyttä. Hei, entäs mä menen kokeille uudelleen. Mä menen tää päässä sinne, niin ehkä ne liikkuu enemmän. Kaveri. Hirveä, oikeesti, ota pois. Joo, ei tällä kertaa lähtenyt muita tulijaisia kuin yksi vesipullo matkaa ja seuraavana lähdetään sitten suklaavuorille. Mellu just laittaa tuossa kartta kohilleen. Niin. Seuraavaksi Chocolate Hills. Katsotaanpa paljon matkaa. 18 kilsaa. 18 kilsaa vielä. Me laajettiin jo varmaan kuin 40 kilsaa. No niin, saavuttiin viewpointille ja tosiaan sitten kun haluatte tulla tänne, niin kannattaa myöskin sinne Google-hakuun laittaa se viewpoint. Joo, en siinä menty kuin 30 kilometriä harhaa. Tultiin yhtäkkiä jonkun mummun pihaa, joka viidakkoveitsen kanssa vaan huutellaan. Go away! Meikä vaan, että hissaakeli, että nyt ei voi olla oikea paikka. Ja joo, sitten varmaan aika moni muukin sinne päätynyt. Heti ensimmäisenä kun laittaa Google-hakuun, niin tulee se mumman pihaamaan sieltä hakutuloksista, niin joo, se puoli tuntia se on sitten väärää suuntaan. Niin se mummukin vaikutti sille, että siellä oli vähän useampi turisti käydä sen pihassa häiriköimässä, sen verran joo pihasta. Eli viewpointti kannattaa kirjoittaa sinne hakukenttään sitten. Takapenkille. Joo, satapesoa per henkilö oli ja kun kuuluu tähän näin, niin näköjään privaattikuljetus. Ai saamari. On se luksus. Ketään muita. Katsoa aiempia busseja, niin ihan täytteen oli löyty korealaisia. Joo, saa nähdä minkälainen turistirysä tää on. Vähän vaikuttaa, että nyt voi olla turisteja kyllä. No, todella paha. Just tähän aikaan vielä kaikki on siellä. Joo. Näkyy jo täältä asti sitten. On ihan täys tupattu toi. Olis pitänyt fiksuna älytä ajaa suoraan tänne näin, mutta aina tuli siinä kummituselukkaa ja metsää, niin en niistä malttanut ajella ohi vaan. Eiköhän me sitten tosta noin turistimassan läpi portaat ylös ja katsellaan vähän maisemia. Tässäpä lukee nyt sitten. Noi vuoret on 30 metristä 400 metriä korkeita. Ja sitten ne on alun perin ollut merenpohjassa koraalimuodostuneet ja sitten ne on kohonnut sieltä ja erosion myötä sitten vesisade tai muuta, niin ne on pyöristynyt tommoseksi kukkulaksi. Ja sitten siinä on nurmi päällä, se on normaalisti vihreä. Sitten kun tulee kuivakausi, muuttuu ruskeaksi nurmi, kun se palaa. Se on suklaavuori. Noniin, lähdetään kattoon. On tänne muutama muukin halunnut tulla kattelemaan.
Ja niin haluttiin mekin. Ja pari porrosta myöhemmin ollaan päällä. Pari porrosta. Pari sattaa. Ei hemmetti, me unohdettiin kamera johonkin, en tiedä missä vaiheessa minnekään. Yhtäkkiä oltiin täällä alhaalla ja oltiin vaan, että joo, pitäisikö kuvata vielä, että pientä kun lähdetään pois, niin huomattiin, että ei meillä ole enää kameraa, että kummalla se on, no ei ole kummallakaan. Sitten otettiin tuosta tommonen bussi, mentiin takaa tonne ylös, sitten sillä ylhäällä vaan sanottiin, että joo, että ei oo täällä, että menkää alas takaisin, että se on varmaan siellä. Sitten nyt se joku bussi tuolta toi meille ja saatiin kamera takaisin. Tää oli nyt toinen kerta, kun kävi näin, että hävitettiin kamera ja joku muu sen löytää, niin... Hei Saamari, joku päivä se vielä häviää koko vekooti. Mut nyt me lähdetään ajelle takaspäin. Pari tummaa pilveä tuossa odottaa, jospa ei kastu kovin pahasti. Ai ai, selvittiin. Oli kyllä huhhuh, mikä matka. Siis... Ai mun selkä. Oho, meikällä varmaan pysty viikkoon istua mopon kyyttiin uudelleen, kun perssaus on niin kippäinen. Kauan me ajettiin? Paljon kello on? 10 tuntia on mennyt siitä, kun me lähdettiin. 10 tuntia? 10 tuntia. Mulla on rakootkin käsissä, kun me käväänsin niin lujia kaasua menemään. Niin... Sitten me lähdetään Mellukan kanssa vielä uimaan se. Hydrospaa. Oli se raskas. Ihan, siis se oli niin raskas reissu, että hyvin saakeli. No, tuli vähän tehty. Niin. Mikä on mielipide? Tuossa laitan sen kameran pois, että mua on levätä. Musta naama. No niin, kauppa. Siis kaikkea likkaa pölyisi niin paljon, että naamakin on ihan musta ja punainen. Ja... Lähetään hydroa. Hei hei, moi moi poika. Lähettiin Mellukasta tuossa hakee varustetta. Kyllä, snorklausvarusteet käyttiin hakemassa ja tänne me meinattiin vähän sateinen päivä. Mutta se ei hoittaa, kun mennään veteen, niin lähdetään sukeltaan jollekin lentokoneen hyllylle. Pienlentokoneen hyllylle, niin. Nyt lähdetään katsoa semmonen, mikä se oli, lentokoneen hylky. Joo. Suurin piirtein 7 metrissä. Käyttiin hakemassa hyvät räpyylät. Katsotaan, päästäänkö me näillä niin syvälle. Ei ole ikinä kyllä tullut kokeiltua tuommoista vapaasukellusta. Hui, mä jännittää. Mitä veikkaat, päästäänkö me niin syvälle? Mä luulen, että jää vähän rapiköinniksi, mutta... Katsotaan, se on kyllä ihan hyvä matka. Ja... Pitäis olla ainakin aika siistiä. Joo, 7-8 metriä, niin se on aika syvällä. Saa nähdä, miten meidän käy, että päästäänkö me ihan niin syvälle. Mutta... Yritetään. Eikä me ainakin joku video voisi vaikka 5 metriinkin päästä, niin jep. Näkee se edes kunnolla. Yeah.